Pielisen kalajaloste on vuonna 1994 perustettu yritys Nurmeksessa. Kaikki tuotteemme jalostetaan suomalaisesta luonnonkalasta omalla laitoksellamme Pitkällä-Koskella. Makujen Karelia-merkistä tunnistat Pielisen kalajalosteen laadukkaat tuotteet. Tämä video kertoo särjen matkan järvestä suomalaiseen ruokapöytään. Särkeä kalastetaan rysillä ja katiskoilla. Ammattikalastaja on monitaitoinen alansa ammattilainen. Tässä valmistuu särjen kalastukseen soveltuva iso rysä. Rysäkalastus on kestävää ja ekologista. Tässä huippuosaajan taidon näyte valmiina. Kevät-talvi on mitä ihanteellisin särjen kalastusaika. Silloin särjen maku on parhaimmillaan. Särki perataan mahdollisimman tuoreena heti pyynnin jälkeen. Koneellinen tehokas linjastomme ja osaava työtiimimme takaa huippulaadun. Ainutlaatuinen Jalmatin savustusjärjestelmä takaa nautinnollisen aidon savukalan maun. Särjen purkituksella on pitkät perinteet. Tuotantoprosessissa ruodot pehmenevät ja särki saa aidon pehmeän maun. Maukasta purkitettua kalaa puhtaista vesistä pyydettynä. Oikea makujen Kareliaa pitopöytiin.